Me oon aina tykännyt korjailusta ja ollut pohjattoman kiinnostunut kaikenlaisesta tekniikasta. Kerkesin melkein 20 vuotta toimia yrittäjänä monipuolisilla aloilla ja sitten vuosi sitten suurin piirtein tulin tänne huoltomieheksi palkkatöihin. Ja oon kyllä tykännyt olla täällä. Tässä työssä yhdistyy tekniikan hallinta ja käsillä tekeminen, mikä on minulle ihan täydellinen yhdistelmä. Paljon opettelemista, mutta eihän sitä nyt muuten pärjää, jos ei pääse jotain uutta opiskelemaan. Alkujaan minä tulin tänne kesätöihin, mutta tämä on ollut sen verran kiva paikka, että sitten minä jäin tänne. Minä olen aina tykännyt semmoisesta näpertelystä ja tässä elektroniikan kokoonpanossa ne kädentaidot päässä sitten hyvin esille. Groupissa arvostan eniten justiinsa semmoista joustavuutta, että minäkin pystyn esimerkiksi tekemään opintoja tässä töiden teon ohella. Työporukka meillä on tosi rento. Minäkin vaikka on nuorimmasta päästä, niin minä olen päässyt heti jutunjuonesta kiinni ja mukaan porukkaan. Työskentelen lähettämässä oppisopimuksella. Työnkuvaan kuuluu varaston ylläpitäminen, tilauksien pakkaaminen ja jos on vähän hiljaisempi päivä, niin yleensä hyppään kokoonpanon puolelle auttamaan. Vaikka on nuori, niin on saanut aika hyvin vastuuta ja voisin kuvitella rakentavani täällä työuraani. Minulla on melko pitkä kokemus ruiskualualalta ja on ollut useammassakin firmassa töissä, mutta en ole missään nähnyt näin isoa kehitystä, että on investoitu koneisiin ja laitteisiin näin paljon, että on helppo ollut tehdä töitä kyllä tässä firmassa. Ja sen lisäksi työkaverit on tosi mukavia ja johtajatkin on mukavia, että kyllä minä näkisin, että tämä on varmaan se loppuelämäni työpaikka. Siitä taitaa nyt tulla noin 6 vuotta, kun aloitin työt täällä ilman aiempaa kokemusta metallipuolelta. Nopeasti siinä syttyi sitten kipinä ja nykyään vastaan sitten varastohallinnasta, ERP-järjestelmästä ja tilausten aikataulutuksesta. Tuo meidän työporukka on kyllä ollut aivan mahtava ja jos vertaa aikaisempiin työnantajiin, mitä minulla esimerkiksi ollut, niin ihan kyllä ykköspaikka tämä etujen puolesta.